sen verran vauhdittaa Turin, että tulevat nyt jonkinlaisella kierrokselta ja kurvaa suoraan sitten radalta pois. Kärki on sitten saamassa kolmannen kierroksen ja pakettiin. Kilpailijaa jatkaa kärjessä kakkosena numerosta 23 Teemu Lehtinen Tampereen Motocrossista. Kolmantena numero 38 Rouhiainen ja sitten neljäntenä numero 16 Rauman Joni Ruusa. Viidentenä numero 312 Turun moottorikerhon Aaltonen. Kutosena Viro Leitto, seitsemäntenä Mikko Jukkanen, kahdeksantena Juuso Matikainen, yhdeksäntenä Tero Karkkanen ja sitten Marko